uuden videon pariin. Helmikuun loppua mennään ja ollaan täällä Mobilialla. Perinteinen Ladakerhon talvitapaaminen ja yhdistyksen vuosikokous. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä pääsen tähän tilaisuuteen. Mähän en ole ladoja harrastanut kovin kauaa. Muutaman vuoden ja toissa vuonna oli jotain, että mä en tänne päässyt ja viime vuonna mä olin kipeä. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun mä pääsen tähän Ladakerhon vuosikokoukseen. Ja tämä tyypillisesti on Suomen suurin ladatapahtuma. No automäärää kun katsoo, niin no joo, ehkä. Mutta kyllä tuolla Mansokampingissa, mistä mäkin olen videoita tehnyt monet kerrat tuolta idän ihmeistä ja muista tapahtumista, kevätpörähdyksestä, niin varmaan aika samoissa. Mutta hyvä määrä, hyvät rivit on ladoja ja lähdetään katsomaan kohta, että mitä ladoja täällä näkyy. Semmonen pommiuutinen nyt tähän alkuun, että Lada Kalina! Lada Kalinaa ei tosiaan nyt sitten enää oo meikäläisellä. Eli vaikka mua monet pitää Kalina-tyyppinä, niin nyt kävi näin, että mulla loppu parkkipaikat. Parkkipaikat taloyhtiössä, eli mun on pakko myydä joku auto pois. Ja meillähän on 10 autoa ja kotipihassa mulla on pojan kanssa, niin meillä on Volvo. No sitä mä nyt en tietenkään halua myydä, se on T5 nahkapenkellä ja automaatilla, eli paras Volvo, mitä silloin aikanaan on saanut. Eli Wikipediasta kun menee katsomaan, niin T5 on ollut Volvon Topoktelain malli silloin siihen aikaan. Eli sitä mä en todellakaan voi myydä. Ja sitten kotipihassa on ollut se Kalina. Ja sitten on tuo jenkkilava-auto. Jenkkilava-auto on vähän semmonen, siinä on nyt ollut ongelmia sen kanssa, se ei oikein käy. Se ei oikein käy nollakeleillä. Jos menee +5 tai -5, niin sen alle tai yli, niin ei ole mitään ongelmia. Mutta se jäähähmä kertyy sinne polttoainesuodattimeen ja se auto ei toimi. Mutta en mä sitä nyt viitti. Siinä on kuitenkin rahaa kiinni aika paljon enemmän kuin Kalinassa. Ja sitten on ollut tosiaan se Kalina. Pösöhän meni jo aiemmin. Nyt kun loppu parkkipaikat, koska tuli uusi auto, mitä en sinänsä ole varsinaisesti niin kuin ostanut, vaan se tuli lähipiiristä mulle, niin ei siinä sitten paljon vaihtoehtoja ollut kuin Kalina myyntiin ja eipä tarvinnut kauaa myydä. Olikohan viikon myynnissä, niin sain siitä hyvät rahat ja se meni hyvään käyttöön. Ja terveisiä muuten sille ostajalle, että sekin sanoi heti, että hän katsoo Sillukympin videoita. Kalina on siis lähtenyt, mutta tietenkään takavetoladaahan me ei myydä tietenkään ollenkaan, eikä koskaan, eikä ikinä. Sehän mulla on kanssa siellä kotipihassa ja se vielä kanssa yhden parkkiruudun. Takavetolaraa ruvetaan laittamaan maaliskuun ensimmäisellä viikolla. Silloin alkaa tapahtua. Joo. Kalina on nyt mennyt, mutta takavetolara meillä on, mutta takavetolara ei ole leimassa. Niin silläpä en sitten tännekään sillä tullut. Ei sillä nyt ole ajettu ollenkaan, se on vaan maannut siinä parkkiruudussa. Koska tosiaan se ei käytännössä ole edes toimiva auto niin kuin muutenkaan. Mutta lähdetään vähän katsoa, mitä täällä näkyy Lada-tapahtumassa. Voi olla mossellakin, kun tekniikka on Ladasta. Tuolla menee poliisit ja tuossa äsken niin
koko tämä ihmisporukka repesi nauruun, kun tota, niin noi poliisit pysähty tähän Mossen viereen ja rupesi ottaa kuvia tästä autosta. Virkatehtävissä olevat poliisit niin otti kuvia, kun tämä on niin hieno tämä Eetun Mossa. Oli aivan uskomaton. Oli hieno nähdä kyllä. En ole tuommoistakaan tilannetta ennen nähnyt, että virkatehtävissä olevat virkamiehet rupeaa ottaa kuvia, kun auto on niin hieno. Joo, en ole eläissään nähnyt tuommoista tilannetta. Mutta niin on virkamiestenkin kanssa, on, virkamiestenkin mielestä on niin hieno auto tämä Eetun Mosse, että tota, pysähtyivät oikein ottaa kuvia. Sitten ollaan Daritarin perinteinen. Tosi hieno nappiskompi. Tämmönenhän se olisi se ideaalinen Lada tietenkin. Tietenkin mä oon Jarkko Ikolalta yrittänyt ostaa monta kertaa sen hänen valkoisen nappisilmäkompi, mutta ei myy. Siinä on sitten kanttilampunen kompi. Teemun kompi. Hyvän värinen tää, ja tossa on nuo alkuperäiset kylkiteipit, ja tää on se, mikä oli tuolla tota, itsenäisyyspäivän ajoissa. Hieno tämmönen niinku rotta, rottamallinen nappis. Tässä on tota, tää on, näyttää siltä siipilalalta, mutta tää ei oo. Siinä on Lada Grantae, vaikka aika sillain harvinainen Ladan malli. Ja tota, täällä on tosi hieno toi rekkarikilve. Lada-auto.fi. Ja tota, tämmönen yksi on nettiautossa ollut myynnissä aika pitkäänkin. Tota. Mutta se on X-malli, eli siinä on erilaiset puskurit esimerkiksi ja erilainen varustelutaso. Eli se on Lada Granta X, mä oon siitä yrittänyt tehdä kauppaa. Ei ole vielä päästä. Ihan niin vaan. Sitten on Eurosamara. Positiivinen yllätys, tota niin, Eurosamara. Tää nimittäin ei ole sama yksilö, mikä meille on videoiltakin monesti tuttu. Tää on nyt joku muu Eurosamari. Suomessa tehty sama. Nappis. Ja väriltään helposti tämän tapahtuman hienoin Lada. Tää on mieletön tää väri. Ja alkuperäisillä kylkitarroilla. Tunnen omistajan, niin uskallan avata tosta oveen ja näyttää teille. Tää on aika erilainen kuin esimerkiksi mulla, että tota, tää on tota, siis yllättävän erilainen. Täällähän ei oo esimerkiksi niitä valokytkimiä, ei oo täällä näin ja tuolla toisella puolella. Vaan ne on tuolla keskikonsolissa. Mullahan ei tuommoista keskikonsolia olekaan. Mulla ei ole ollenkaan siinä keskikonsolissa. Mulla pitäisi olla, Lada Jussin mukaan, mulla pitäisi olla semmoinen pieni keskikonsoli siellä, mutta ei mulla ole mitään. Mutta täällä ei niitä valokytkimiä ei oo. Ja sitten mikä mua yllätti tota, niin tässä on korkea maski, vaikka tää ei oo 1700. Eli tää on niin kuin erilainen korimalli, niin kuin Lada Jussi on nyt opettanut. Eli ei se automaattisesti tarkoita, että on 1700, jos on korkea maski. Tässähän on korkea maski, ja tää on ihan 1300S. Ja tässä huomaa sitten tän puskurin muotoilu. Et tässä on niin kuin tuommoinen muoto on vedetty tuosta rekisterikilven ympäriltä toi. Hieno kattoteline. Varmaan ihan riittävä harvinainen, kun on tämmöistä niinku kantattua peltiä nämä reunat tässä. On kyllä. Levipellit, tai itse asiassa tässä tapauksessa käännetyt pellit, on tosi hyvän näköiset. Kyllä sopii hyvin tää. Ei ole ihan niin julmat kuin meikäläisellä, mutta on kyllä hyvän näköiset. Ja tietenkin myös sitten vielä huoranportaat. Tää on mieletön kyllä tää koikanlaada. Tässä on, alkaa olla kyllä kaikki tota ominaisuudet kyllä kohdallaan, että tota, mä sanoinkin
Koikalle tossa aiemmin. Tällaista ei kannata myydä missään tapauksessa. Et saa ikinä tän väristä Ladaa enää uudestaan. Ja hän on niinku hienosti rakentanut tätä, että tän värinen noilla kylkiteipeillä, kattoluukulla, käännetyllä vanteella, takalasin ritilällä. Tää on mieletön. Tää on todella. Tää on ihan helposti tän tapahtuman hienointia autoja. No sitten on Juhan toi pitää pidennetty. Pidennetty niva. Tuttu kaaliina. Ja tässä on sitten tässä on tää Tapsan Eurosavara. Tommonen savara meiltä löytyykin. Lightboxia on suurin osa. On sillä Xonkin malleja jo. Siinä on saapia. Siellä on nappis. Ihan niva, hieno niva. Vähän pienempi 30. 55 euroa tuo iso. Siellä on näyttää nappikselta, mutta sehän on tosiaan Fiat. Alkuperäinen. Joo, sitten on muutama ihan makee Opelikin. Siellä on Omega Farkku. Joo. Eetu, se poliisiauto oli virkatehtävissä, niin ne pysähty tuohon sun auton vierään ja rupes ottaa kuvia siitä. Mutta lähes koti on enää pysäyttää. Märkää kyllä on. Mullakin on vissiin jonkunlainen reikä kengän pohjassa, kun on niin ihan märät sukat tuolla toisessa jalassa. Märkää on. On kyllä. 110. Moi! Mä just video tekemässä. Olihan se kalinahan oli sun, eikö ollut? Joo. Sulla ei enää oo. Ei joo, mä myin. Niin, mutta sulla on samanlainen kuin mulla nyt. Vitonen, punainen, 205 ja Turun seudulta. Onko? No, kaikki on samat. Siinä on Lada, Jussi. Niin. Siinä on samanlainen niiva ja... Aha, täällähän lukee oikein, että myydään. Nyt hän alkaa kiinnostaa. Kompit kiinnostaa ai. Joku muuten laittoi johonkin mun Lada-videoon viestiä, että hänellä on kompilada 900 myynnissä. Tästä mähän pitää kyllä saada tämä selville, että mitä tämä maksaa. Kompiladathan kiinnostaa tietenkin ai. Oho, kato. Nyt niin kuin mä oon teille opettanut, niin kun on ilmanputsarissa yksi ruuvi, niin silloin on ruisku. Kun on kolme ruuvia, niin on kaasari. Ja senhän näkee tietysti tostakin. Ruiskukompi. Nyt alkaa kiinnostaa. Tässä ei varmaan hintaa ole kyllä niin kuin ihan mikään kovin pieni. Että alkaa olla näitä ideaalisia ladoja, kun on kompi ja ruisku. Ja täällä on sitten pientä varaosa myyntiä ja siinä on niin vaan. Siinä on venttiilikopan tiivistettä ja käsijarru vaijarrieta. Joo. Tuosta mainosmatkaan ne löytyy osoite siitä kohdasta. Nokialla olemme olleet 4 vuotta vastaan. Joo, jotain tämmöstä. Joo, kun mä sain niinku jos... Itse asiassa muuten oli Nokialla se tapahtuma, mä sain tämmöisen mainoksen käteen, että tämmönen on tullut Nokialla. Joo, mä ajattelinkin, että... On kyllä hyvää. Kato, kärkiäkin oikein iso laatikko. Joo.
vinkki, että käisi kuvaamassa makkarapakettia. Siellä on makkarapaketti. Noppis. Varaosan myyntiä. Ja tässä on sitten tää kerhon virallinen tota niin, standi tai tommonen pop-up teltta. Tästä mä joudun tänään ostamaan nyt sitten ton käytännössä ton, koska tota se mikä mulla oli, niin se meni nyt sen edellisen ladan kanssa, niin tota se meni nyt sitten. Tommonen lujaa laatua lada, niin semmonen mulla on tota Manse Motorsilta ostettuna. Mutta sitä mä en oo laittanut mihinkään autoja. Hyvä, että en oo laittanut siihen kalinaan nyt, kun se on myyty, että tota, saadaan laittaa takavetoladaan. Mutta takavetoladassakaan meillä ei ole ladakerhon tarra, eli sekin pitää tässä tapahtumassa sitten ostaa. Tämä on kerhon tärkeintä toimintaa. Niin on. No.